No moi, mä oon nyt täällä Sibelius-talon takana takahuoneessa. Ja Sibelius-talo täyttää siis 15 vuotta ja täällä on konsertti. Täällä on ihanat takatilat. Tuossa on mun kamat. Täällä on upea, ihana stage. Tonne mennään kohta. Siellä on Ilmavoimien big bandi valmistautumassa. Ja tässä on monien artistien sitten huoneet. Hetkinen, siis tämä on Aulon Jarkko. Laura Voutilainen. Siis mulla on sun puhelin. Ja mulla on sun. Ai joo, sori. Kui hienoa. Mulla on mitään kärryä, mitä sä oot niinku kirjoittanut. Miten päin sä kuvaat? Joo. Sä oot mun videolla. Mahtavaa. Sä oot mun kanssa samalla keikalla. Niin, se on totta. Mitä sä vedät tänne? Et onks tää nyt selfie vai mikä tää on, molfie? Moni video. Se on hauskaa, että sä oot niinku mun videolla, mä oon niinku sun. Mä en tiedä, onko se hauskaa. No mut täällä ollaan. Yes. Moi! Jotenkin väärinpäin, mä tiedän. Moi. Hyvää keikkaa. Samoin. Samoro.